Sakke Aalto ja kumppanit, tervetuloa tähän Emma Kaalan viralliseen haastatteluun. Paljon onnea voitosta. Miltä tuntuu? Nyt on ihan hyvä fiilis. Vähän meinasin jännittää tuossa. Okei, yes. Uskoitko omaan voittoon? Kyllä mä salaa uskoin, mutta en mä kehdannut sanoa sitä. Kenelle sä haluaisit omistaa tän Emma voittos? Wow. Kyllä mä niin kuin perheelle ja kavereille. Kun sä teet uutta musiikkia, niin tuleeks välillä sellaisia ajatuksia, että se voisi olla Emma-palkinnon arvoinen? No ei oikeastaan. Mä vaan teen musaa ja se menestyy, jos menestyy. Minne voitettu Emma päättyy? Ai mihin mä laitan sen? Mulla ei ole takkaa, niin menee varmaan ihan vaan ikkunareunustalle, ikkunalaudalle. Yes. Miten te aiotte tänään juhlia? No me vastaan keskustella. Niin. Katsotaan, en mä tiedä. Okei. Okay. Yes. Kuvaakaan jokainen yhdellä sanalla illan fiilistä. Erilainen. Jänskä. Poikkeusoloista huolimatta lämmin. Yes. Hyvä. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja paljon onnea. Kiitos.